Elämä ei ole helppoa juuri nyt. Hinnat nousevat sähkölaskuista ruokatarvikkeisiin. Palkkamme ei riitä enää. Ja asuinpaikan löytäminen tuntuu mahdottomalta. Planeettamme kärsii. Venäjä sotii naapurissamme ja Yhdysvallat uhkaa talouttamme. Olemme kohdanneet vaikeita aikoja ennenkin ja löytäneet tien eteenpäin. Kun tuemme toisiamme ja seisomme yhtenä rintamana, voimme nousta kiusaajia vastaan. Voimme vahvistaa talouttamme, antaa kaikille yhteiskunnassamme paremmat mahdollisuudet. Voimme turvata vapautemme. Eurooppalaiset, me olemme kaikki erilaisia, mutta tästä meidän on oltava yhtä mieltä. Yhdessä olemme vahvoja, erillämme kaadumme. Yhtenäisyys, rauha, vapaus, demokratia. Sitä tarkoittaa eurooppalaisuus. Nyt on aika pitää yhtä ja suojella sitä, millä on merkitystä.